Näin on peli käynnissä. Pallo pelattiin korin alle Andre Williamsonille. Williamson haastaa Lahdesta Katajaan siirtyneen Tommi Huolila ja nostaa tämä ottelu ensimmäisen korin. Nyt kouluttaa Williamson vahvasti Huolilaa. Pysyy perässä. Niin jos Richardsonia ja nyt tänään lepäävää Gibsonia tosiaan vertailee, niin ehkä tuo puolustuspää on semmoinen, jossa Richardson varmaan aika monen mielestä hieman vahvempi on. Ja hyvin kulkee tänään näköjään hyökkäyksessäkin, eli myös Richardsonille siitä avauspisteet. Koria ei kuitenkaan hyväksytty ja niin on pallo Katajalla. Arnold saa töytäistyä hieman Richardsonia pois. Kuuma on myös Hortonin käsi. Kaunisto aika hyvin mukana ja siitä huolimatta pallon naruihin. Niin täällä Kouvolassakin varmasti muistetaan Virtasen kolmosia vuosien saatossa. Joo, kyllä. Nyt Richardson, myös hän osuu. Virtanen ampui ensimmäisen kohdistuslaukauksen. Siitä levypallo Kaunistolle, joka hyökkäyspäässä tarjoilee erittäin näyttävästi ja oikea-aikaisesti Williamsonille. Ja Arnoldilta lyhyt oppitunti siitä, miksi hän on korisliigan kovin korintekijä. Joo, ja varmasti paras vahvistus ylipäätään. Aika! Ja Kataja pääsee tuolta Kouvojen 8 pisteen johtoa koettamaan. Kiinni kuroa. Horton häntä puolustaa Madsen. Kouvolta tullut kentälle myös kuusi Daniel Dolenk. Ostaa hieman puolustustaan. Kouvoilla ei kuitenkaan nyt isompia vaikeuksia sen purkamisessa. Conley. Se oli Dolenkilta nätti. Hienosti malttoi. Eli Kouvo aloittaa pudotuspelit, puolivälierät lauantaina Loimaalla Bisonsin vieraana. Eli tismalleen sama pari samassa vaiheessa sarjaa kuin viime vuonna. Millaan 12, eli 34-22 isäntäjoukkue Kouvot. Toistaiseksi kuskin paikalla. Horton kuitenkin kaventaa saman tien ero jälleen yksinumeroiseksi upottamalla illan toisen kolmosensa. Kyllä, ja kuten alussa sanoit, niin Horton on parantanut peliään koko kevään, että tulee olemaan vielä kova. Se oli erittäin hieno kuvio Kouvolta. Joo, kyllähän toi on heti, kun toi Niemi on päästä palloon. Williamson pelaa tänään erittäin hyvällä. Kaunisto. Richardson täysin vapaa kolmonen. Tänen puolilla lyö jarrut. Pohja ja pallo takaisin Virtaselle. Illan näyttävin kori toistaiseksi. Ajoukkueessa. Ja nyt ihan viime hetkinä se, mitä puhuttiin, että Kataja tarvitsisi sen pelillisen johtajan ja pelaaja, joka tuota hyökkäyspalettia pyörittää, niin erittäin hyvä syöttö kapteeni Ville Kaunistolta. Ei saa otetta Williamson. Horton jatkaa erittäin hyvää heittopeliään. Horton tehnyt nyt Katajasta eniten pisteitä. Kaipaa rinnalle aitoa takamiestä. Williamson vie nyt luvalla sanoen 100 kuudessa. Jälleen pikkusen huolimaton syöttö. Seppälä vapauttaa Kouvot nyt ainakin hetkeksi tuosta lamasta upottamalla tärkeä kohta. Arnold tarjoilija Van Andringa teki toisen korin lyhyen ajan sisään. Nyt Huolilaa kierretään oikealta ja vasemmalta miehelle. Miehelle tuon rotaation myötä sattuu. Päivän perusteella niin kesällä niin varmaan kannattaa keskittyä tuohon liikkuvuuteen ja terävyyteen. Että ainakin puolustus päässä tällä hetkellä niin viedään aika. Kurja kolmonen Arnoldilta, jolla eroa jälleen kavennetaan. Kuitenkin nuori kaveri ja on tulevaisuuden pelaaja. Erittäin. Daniel Dolenkilla. Dolenk antaa pallon Seppälälle, takaisin Dolenkille ja erittäin hyvää ottelua pelaava Dolenk. Tuo varmasti monen tiedossa olevan lisenssi
päätöksen ja siitä tehdyn valituksen tiimoilta. Puolilla ja jälleen pallokoriin. Samalla todetaan, että väärässä oltiin, nimittäin Richards on tehnyt 19 pinnan Kouvoille. Conley. Kolmonen pohjaan. Jolenk. Moore korin alla. Hirvonen kentällä nyt muuten Kouvojen viime levypallo kuitenkin Katajalle ja Ruskiolle. Nyt Huolila ei lähde haastamaan Dolenkia. Salmela ottaa kolmosen, upottaa sen